Penger venyttelee vielä. Niin. Pidetään vissiin aika pelura, jolla pakko. Jokaisen. Mä en niin näytä miltään, mutta jos ne ei saada, niin jokaisen voittaa aina vuorotella. Joo, se on. Siellä on ne ammattilaston pois, mutta runkokin on just nyt lukkopainioita ja ammattipokeripelaajia korkeinta tai vähintä. Media valmis! Ja mä katsoin tää molemmille 19 peliä, niin 19 peliä, Kupitta on hävinnyt 18 pelistä, kun kaksi pelon yhden taas saa. Viimeksi FC Satamaa vasta, se mitä vasta me pelattiin tasuri, niin elokuussa hävinnyt siellä Runosmäellä 2-1. Hyvin ne palloa pitää niinku aina ennenkin. Ne olivat rauhallisia, ne toikin puolen vaikka oli niinku tiesi tasa, että siellä on kaveri. Sinne voi melkein kattuna heittää. Yks vastaa! Enää on kyllä tottunut pelaamaan pienellä määrällä vaihtomiehiä, et sinänsä mä luulen, että emme mitään etua kyllä saada. Tai mitä ne muutamat pelit itse on käynyt kattoos tuolla. Jos se pitää palloa paljon, niin ei siinä pääse niin paljon ollenkaan kuin puolustaneet. No, niin meillä on yksi vaihtamies. Heille ei yhtään. Käytetään vaihturi hei välillä! Semmoinen on luo suotu. Aina mikä etu tästä kohtaa saadaan. Niin. Käyttäkää vaihturi hei! Joo, kyllä tästä tulee vähän mieleen se oma ensimmäinen peli, kun silloin oli sarja, en tiedä oliko se sarja kärki silloin, mutta sarja voittaa se Rokkesi vastas ja meillä oli silloinkin myös yksi vaihtomies. Toivottavasti tänään sen tää ihan... Tai... Tuu valorsti! Valorsti! Joita 20-0 ainakaan pääty. Sunnuntorsti. Ei saa ottaa sitä puolelta. Mennä. Penger tietää. Vielä! Sitä on mun pelipaikan päällä vai? Mä ajattelin hakkaa sen. Niin joo. Päätsä, että ei me ei olla ilmoitettu meidän pelinumeroa missään. Mäkin miettisin sitä, että kyllä me ollaan niin saatanan kilttejä, kun ei tästä voisi millään jäädä kiinni, mutta silti. Itselläkin on ollut vähän semmoista. Ei vittu. Kameramies mukana ei todellakaan. Kamera tuo kattoo vaan itse seuraa. Mut ihan reippaasti ohi. Mennään!
aika rauhallisena on tuon pallon kanssa. Paljon hätyreitä. Ylärä. Tolpat on kavere. Ei sun vetko, oli kohti oleva vetoa, niin on vaan se. Harri täynnä itseluottamusta viime pelissä, mutta kaunis, aika kaukaa vedetty maali kuitenkin. Ihan ähkä. Samaa toista. Pääsee koittaa. Ihan liikaa vetoilla koko kauden aikaa. Aina kun meillä on Teppo alkaa nyt mukaan, niin Teppo tuolla jäkärässä ainakin. Niin. Veti ihan kiitettävästi. Seura! Kulmatilanne. Tää vittu siinä tapahtui. Se oli aika hyvä kulma. Joo. No tekee hyvä kokeilla, mutta vielä nyt kun olisi energiaa, niin peli on kuitenkin alus, niin nyt voisi vielä yrittää lähteä vähän lyhyemmälläkin. Ei. Se olisi pelin pitänyt mennä, niin siinä olisi voinut muutama jo vähän. No se oli ihan laaka pallo. Niin. Kato maali. Kummat keltaiset, kummat siniset? 4-2. Yksi juttu, mitä me tuohon juteltiinkin, tai otin ilmi, että mekin voitais tavallaan kulmissa, myös vapaapotkus, mutta kulmissa on ainakin, niin ottaa jonkunlaista merkijantoa. Että antaa nostaa käden tai kaksi pystyy tai näin. Tuleeko eteen vai tuleeko taakse? Niin, just näinhän perushommat ainakin. Niin. Kyllä se kasvattaisi varmasti todennäköisyyt onnistumisen. Hyvä Torsti! Nyt tuli hyvä kuva Torsti, kun teki tuollaisen kunniakierroksen. Mitkä meidän paikat tai mitkä maalit ei tuu nauhaan, mutta tuossa tärkeät asiat tulee hyvin. Oi, miksi tuota temppu kutsuttiinkaan? Tiedätkö Anna? Tiedän, mutta itse minä muistan. Tuomari! Vesko loukkaas! Vesko! Polvi. Se voisi ottaa ihan täysin miesvartijan niin, koska meillä on yksi pelaaja siellä enemmän joka tapauksessa. Tuossa niin. Vähän aikaa nyt surffailee edes takaisin, niin siinä on yhtäkkiä kolme äijää ihan. Nyt on tilaa jostain muualla. Pysy Tommi lähellä! Pysy lähellä sitä! Hyvä Henkka! Joo, kyllä. Tää taisi olla se lukkopaine, tää partas on ehkä, en tiedä. Tossakin, niin. Yes! Hyvä etu! No niin, nyt on kuparin rikki. Nyt siellä on jokainen ja vartio. Hyvä Torsti! Hyvä Tommi! Hyvä oli.
Tommi iholla siinä sit, jos... Tommi, iholla, koko ajan iholla. Se on aika hyvä pään kanssa se kaveri. Iso pää vai? Sekin. Anna vaan! Mukana, mukana, uu peli siitä! Vakit, tiputtaa. Kävää! Ai ai. Kaks kättä putkee! Kattoko jos saa vielä. Hyvä muuri! Hyvä muuri! Se kun pallo poksahtaa muurista oikeastaan ihan mihinkään muualla kun pääsi kasvoihin tai muniin, niin se tuntuu pelkästään hyvältä. Se kun mä oon saanut pari kertaa niin kuin topallaan, tohon noin. Joo. Kuusiin tippuu, siin tippuu niinku... Kuin... Huff! Hyvä Torsti! Nyt sit hei se kaljupää, ketä teki jo kerran, tai lyhkänä hiuksena. Pysy iho iholla, pysy koko ajan iholla. Se on aika hyvä sen pään kanssa. Pahari takaa. Hyvä olla Janne. Iho pitää pysyä, se on aika kova sen pään kanssa. Tee se kuvaantaja vielä. Ei unohdu se sinne. Hyvä näkö Senkka. Pelison, pelison! Paina, paina! Pelaa, pelaa, rauha! Nyt tosta on paikka ja vastais kun paikka. Hyvä oli Ari, hyvä etu! Hyvä Tomi. Se oli ensimmäinen pitkä aloitus. Hyvä Otto. Avesko enemmän niitä hyvin nousu? Yksi tuli hyvin tätä laitaa pitkin tuolta. Mitä? Yksi hyvä nousu sulta tuli pallonkaan tuolta laitaa pitkin. Joo, no, kato, välin pitää ottaa vähän riskiä. Ota enemmän. Älä yllytä, mä en kato ottaa. Hyvä Otto. Mitenköhän pojat sopis tauolla? Suoraan Zetterbergin päähän. Pitäis kunnioittaa liika. Nosta, nosta, nosta! Hyvä pysystyy. Lähemmäs!
Simo! Laamaa kato! Laamaa siitä! Pablo! Ei ollu! Janne oli! Janne! Mä menen hiljaa tää vaan kyllä. Oishan se voinut paitsi joks viheltää, mut mun mielestä ei se väärin oo vaikka vihelläkään. Ei se niinku kyllä sillä aina aio mennä palloon, kun tää pyörittää. Se lähti kokonaan, se lähti sen jälkeen tuolle. Se tuli kyllä mukaan sillä. Hyvä on! Vetu! Nyt oli hyvä koppi. Nyt oli Veska hattu pois, jos sä kentältä tulit maalia nyt. Puhun melkein yhtä paljon sun kanssa kuin keskenään toi. Mä oon onnistunut sun kohtaan. Joo. Sanotaan, että kentän laidalla on paljon enempää, ei voi pyytää. Toi täällä on 4 ajan vasemmalla. Hei, joo, totta! Oli paitsi, alas äijät! Mun pakko se avata pitkänä, jos ei lähellä ole. Ei varmaan tarvii sanoa ketä kaveri taas oli kyseessä. Tää teki nyt kolmannen tähän peliin. Yrilaama. Kolme minuuttia. Ja taas yli. Ai saa. Oi vittu. Näistäkin on tullut jo vartin verran. Ai. Ei tää ole epäsuora vai? Saa vai? Totta kai saa. Mä oon ihan sitä mieltä, et ei saisi. Tuliko ne olla? Tais tulla. Tuliko se? Tuli joo, valitettavasti. Ei tullu ainakin nyt armoton tsemppi päällä. Tuli vähän itseluottamusta. Katsotaan mitä tulee tästä kulmasta nää mitta. Jatka tulla.